No niin, tilailin tuommoiset spacerit tähän mönkiä, eli levikepalat. Saa vähän raideleveyttä tuosta eestä kasvatettua. Tää on aika kapea niinku pienemmissä mönkiöissä vakiona, ja se tosissaan nyt kun ajaa vähän kovempaa tonne mutkaan, niin se on tosi kiikkerä tuntune ajella. Ja se on etenkin niinku asfaltilla ja sitten tämmöisellä pitävämmällä soratiellä, niin se tuntuu, että se vähän sukeltaa tuo, vaikka siellä olisi jouset tiukimmassakin asennossa, niin se vähän sukeltaa sitten tuo etunurkka siinä. No, tossa on nyt tuumaset spacerit, että se kasvattaa sitä raiden väliä vajaa 5 senttiä. Ja nyt jos ajelee sitten mönkiä urillakin, niin siellä on isommilla mönkijöillä yleensä, niin se vähän leveämpi se ajoura, niin se paremmin sattuu sitten näitten kanssa omalle mönkijälle. Eli toisin sanoen siellä pinta-alaa vähän mikä tapaa maahan, niin se kasvaa renkaissa, että se ei raavi vaan tuolla sisäsyrjällä. Nää nyt pitäisi olla ihan CF-mottoon sopivat, 4x110 on tuo jako. Mut katsotaan miten ne sattuuksen sinne laitellaan paikalleen. Ja me laitoin nyt vaan pelkästään etelaita alkuun nuo, että katsoa miten se vaikuttaa siihen ajovakauteen, ja jos tuntuu ihan hyvältä ja näin tarpeelliseksi, niin tilaa sitten vielä taakse erikseen samanlaiset. No niin, ne olisi nyt siellä paikallaan, ja kyllähän tää aika paljon levisi tuo tällä niinku silmämääräisesti. Pitää käydä vielä koa ajoa lenkkiä ajamassa, mutta vaikuttaa ja
vaikuttaa kyllä ihan just sopivalta, että se tulee nyt pikkusen yli tosta kylkilinjasta molemmilla puolilla samalla tavalla kuin takapääkin tulee pikkusen lokasuojista yli. Sitten tuossa olisi projekti, jos haluaisi vähän korjata tota mittarivirhettä tästä, niin tuossa on tuommoinen Hialtekiltä, niin tuli paketti. Siinä on Speedo Healeri. Tää tulee CF-motoissa, niin tää pitää nyt sitten sinne nopeusmittari anturin johtoon, niin noin vähän kuorin johtoon ja kolvailla kiinni, että siellä on signaali ja virta ja maajohto. Ja tossa on sitten ite laite. Tää on sellainen, kun miettii, niin yllättävän pienkokoinen paketti ja siellä on kytkin, millä voi vaihtaa kahden eri asetuksen välillä. Tieliikenteeseenhän noita ei mönkijöitä saa laittaa kulkea yli sen 60, mutta mittarivirhe varmaan sieltä voi korjaa pois, että se on ihan laillista. Ainakin uskoisin näin. Mutta tehdään tästä tosissaan asennusvideo kanssa, että tilaa vaan kanava ja jos tykkäsit videosta, jos haluat nähdä tästä näin asennusvideon, niin voidaan tehdä sellainenkin tässä sitten syksyn mittaan. Speedo Healer V4. Joo, kävin tuossa testilenkillä, niin toi on kyllä yllättävän hyvä setuppi, että tosi paljon vaikuttaa niinku tuohon ajovakauteen ja on niinku ehdottoman tyytyväinen tuohon hankintaan. Muuttu niinku käytös ihan erilaiseksi ja ei enää hirvitä laskea mutkaa, niinku vähän voi reippaammin työntää menemään ilman, että siinä tulee semmoinen tunne, että kippaaks tää vai mitä tässä tapahtuu. Hyvä ostos ja taakse varmaan niin en tuu niitä laittamaan, että tuo muutos oli niinku toivotunlainen tuohon niinku ajokäytökseen.